Tervetuloa sateisen videon pariin. Lähdemme kolmen kulman APCltä Nokialla pistäytymään. Eli emme mene nopeinta ja suorinta tietä, vaan täältä vähän niin kuin hieman takakautta ehkä voisi sanoa. Siinä on stoppi, niin stopataan, ei siinä muualla. Siinä on tullut näköjään noita vuokrahalleja. Jaha, täällähän on siis tietyöt. Jaa. Tätä en kyllä osannut ennakoida. Toki Suomessa on joka paikassa on tietyöt kesällä, mutta tää oli vähän ennakoimaton. No ei kai sille mitään voi. Tuossa on Tallio-osake tuossa, toi rakennus ja vasemmalla tuo, kun menee tämän sillan yli, on Sandvik. Mä en tiedä, oliko tuolla Sandvikillä nyt puhetta, että ne lomauttelee porukkaa taas. Niillä on vähän väliä sitä, mutta rakennukset vaan silti kasvaa, että en tiedä, kelle ne niitä rakentaa. Eihän siellä sitten tarvitse olla yksi henkilö töissä, kun se huhuilee, niin kuuluu vastaus toiselta puolen. Mitä siellä 10 henkeä tarvitsee? No joo, en tiedä. Nää on näitä meikäläisen tyhjänpäiväisiä höpöttelyitä. Mutta tässä ajankuluksi höpötellään hieman kostea ilma. Lämpötila on 12 astetta ja tänään on heinäkuun... Mikäs päivä tänään? Olisiko 28. päivä, etten paljon valehtele. Vai jopa 29. En ole kyllä täysin varma. Mutta siitä luokkaa kuitenkin suurin piirtein. Niin ei voi sanoa kyllä, että mitenkään erityisen lämmin keli on. Mutta pitkät on valot, niin sehän tässä on aina mukavaa. No niin. Ei vaihtunut kunnolla sit vihreäksi. Siinä on säästetty nyt vähän vihreitä valoa. Joo, Kemppi on tuolla oikealla ja toi hullu rakennus, tämmöinen hullu rakennus, mutta iso rakennus tuolla takana, en tiedä mikä mahtaa olla. Katsotaanko tuossa osviittaa. Tehdäänkö me sen tiedä mitään? Se on toinen asia. Se on aina se toinen asia. Rudus sinne lukee, mutta en tiedä, olisiko se sitten... Aikamoisen isot firmat siellä on kyllä. Että kyllä Suomessa jollain menee hyvin. Jos puhutaan, että Suomessa kansa voi huonosti, niin kyllä jollain menee hyvin, kun noin isoja pytinkejä tuonne rakentaa. Ihan helvetin iso. Nyt täytyy kyllä varmaan tarkistaa, että mikähän laitos tonne tulee tonne kolmeen kulmalle. Kyllä nyt mua alkoi kiinnostaa. Yleensä mä sanoin, että ei siellä väliä, mutta kyllä toi mun täytyy tarkistaa. Tulisiko sinne joku... Näytti ihan kuin siellä olisi ollut semmosia nostureille tehtyjä paikkoja, mutta mitähän siellä nyt nostettais, kun se ei ole satama kuitenkaan. Toki joku rekkojen lastauspaikka tai mikä niin. Tai sitten sinne tulee tämmönen lämpövoimala, voi olla näinkin. Katsoja voisi arvottaa ja kirjoittaa tuohon videon alle, että mikä se mahtaa olla tuo iso pytinki tuolla. Joo, turha tässä on itse kouklettaa. Katsoja tänään tietää kuitenkin. Ei tuhlata kenenkään aikaa siinä. Nanson outletti on siellä vasemmalla. Katsastus.
Vianor suoraan edessämme. Ja mennäänkö tästä? Varmaan me mennään. Tämähän on muuttunut tää. On tullut liikenneympyrä tähän. No sittenhän voitais vaikka mennä täältä. Joo, tässä oli ennen normaali liittymä, mä tästä mennyt. Nyt siinä on liikenneympyrä. Omalla tavallaan se on hieno juttu kyllä, että niitä muutetaan. Toi oli vähän semmonen tukkonen risteys. Niin, mulla oli pasmat sekaisin. Mä pistin jo vilkun päälle, mutta sitten huomasin, että sehän on liikenneympyrä. Ja miettikää, mä oon ajanut tästä varmaan satoja kertoja, mutta viimeksi kun on ajanut, se oli normiin liittymä. Voi olla, että siinä oli tietyö silloin kyllä, mutta siitä onkin paljon aikaa. Mutta nythän siinä oli tehty ihan kiertoliittymä. Maailma muuttuu. Nokian renkaat Oy on siellä. Mutta kyllä tää Suomen luonto näyttää hienolta, vaikka vähän vetistä onkin, niin onhan tää kaunista. Vai mitä mieltä olet, arvoisa katsoja, että onhan tää kaunista, tämmönen vehreys. Vehreys, mikä kesällä tulee, niin se on kyllä, tää on ihan kuin vanhasta Tarzan elokuvasta viidakkoa, kun tonne katsoo. Eli ei oo kyllä Suomi kuivamaa niin sanotusti. Vaikka julkinen tai nämä saattaa määrätyt toimijat näin väittää, että Suomessakin on kauhean kuivuus, mutta ei se täällä kyllä näy missään. Näin se on. Siinä on kultagrilli. Mä menin jo sanattomaksi tuosta nimestä. Hieno nimi. Kultaa kuulostaa ihan hyvältä. Ja täältä saavumme Nokiaan. Mehän tullaan melkein niinku sityyn tästä. Että se kai tässä oli tarkoituskin. Voitaisiin vaikka siihen aseman kautta heittää lenkki, niin tulee tällekin jotain sisältöä tälle videolle. Siinä on baari oikealla. Jaa. Siinä on baari. Ei voi muuta. Nimi on baari. Mutta meidän täytyy junarata alittaa, että pääsemme tähän rautatieasemalle. Sekin voi olla muuttunut viime käynnistä. Toki tuolta suoraakin varmaan pääsis, mutta se menee vähän niin kuin toiselle puolelle. Oikealta pääsis Pinsiön tietä. Siellähän tämä elokuvista tuttu Pinsiön paronikin piti majansa. Toki en mä tiedä, onko ne kuvattu ne elokuvat juuri siellä, mutta semmonen elokuva on Suomi-elokuva kuin Pinsiön paroni. No tää Pinsiön tie menee tännekin päin, mutta tää menee keskustaan kuitenkin. Mutta ajetaanpa siitä hyvin pitkälti aseman läpi. Tai mä nyt läpi aja, mutta aseman kautta. Tässäkin on joku ravintola. Mulla ei ole näistä kyllä mitään tietoa, en ole Nokian ravintolassa käynyt. Taitaa olla kahvipaikka. Kyllä kondittori ja Lehtonen on siinä. Ei, tännehän ei saa ajaakaan. Jaa, se on remontissa. No niin. Ja ajokielto oli sinne, eipä mennä sitten, mennään toista kautta. Joo, se on näin, kun vähän aikaa täällä ajanut, niin kaikki muuttuu aina. Siellä kuitenkin Nokian keskusta siintää. Ja vasemmalla on tää ilmeisesti tää K-marketti, jos ei sekin ole vaihtanut paikkaa. On siellä K-market vielä. Supermarket. Ja tässä on sitten tämä Tepiksen paikka, ruokapaikka. Bensaahan siitä ei varmaan kyllä enää saa. Ei ainakaan 3888 on bensa. Mutta mennäänpä tästä nyt, kun pääsisikö tosta sitten vielä toista tietä, katsotaan. Tässä on niinku tätä Nokian keskustaa. Nyt ei ole ihan ydinkeskustasta, mutta keskustasta kuitenkin. Eli
Minä tuonne oikealle ja sitten käännytään vasemmalle. Vasemmalle nyt en päässyt. Ei nyt mun täytyy miettiä, mistä se asemantie tuolta tulisi, jos se tulisi. Oliko se tästä jo? No joo, tästä me mennään kuitenkin. Voi olla, että se oli vielä tuolta ylempää. Hautauspalvelu kanssasi. Mitähän tuohonkin nyt sanoisi? Sinne menee portaat ja miltäs teistä kuulostaa hautaustoimisto kanssasi? Mä en oikein tiedä, kuulostaako se hyvältä vai huonolta, vaikka tällä äkkipäitä sanoa, kun en ole paikkakuntalaisia. Niin en osaa siihen sanoa. Ja täällä on sitten Alepu Meksas ja säästöpankki. Ja tuossa edessä on Nokian kirjasto, mikä on aika messevä rakennus. Ja mennään tuosta nyt vanhaan keskustaan. Mä en tiedä, onko täällä uudempaa keskustaa, mutta tori on tuossa niin tuon Valkoisen talon oikealla puolella. Ja tässä on joku ruokapaikka ja apteekki ja Iisoppi. Onkohan sekin ravintola varmaan? Tuleeko meillä tää auto täältä? Joo, mä näytin valomerkkiä, että tule nyt vaan. Ei tässä ole. Eihän meillä mihinkään tässä kiire ole. Joo, Iisoppi. Eikö se on Väinö? Väinö. Ja tässä oli siis S-kauppa aikaisemmin, mutta ei ole kyllä enää. Se on nyt Prismaa. Mennään vielä Prismalle tästä. Saadaan toikin valmiin. Tuossa on Veikon kone on vaihtanut paikkaa. Se oli tuossa aikaisemmin ton Nokian kaupungin kuntosalin vieressä. Ja nyt se on tossa. Mites täällä ryhmittäydytään nyt? No, taitavasti tietysti. Miten itse osaa. Yrittäjän katuhan se oli se katu täällä. Toisaalta nämä on kivoja nämä ajovideot, kun on sataa vettä, vai mitä tykkäät. Ei tarvi aina auringonpaista olla. Se näyttää joskus, että jotkut kylät näyttää jopa liian hyviltä auringonpaisteessa, mutta tällä kun tulee vettä, niin päästään tähän Suomen todellisuuteen paremmin käsiksi. Nokian maamerkki on siinä. Asunto Oy Nokian maamerkki. Ja sitten on tässä tää kahvila. Oliko se Katajan kahvila? Tuossa on muuten yrittäjäkuntossa, joku näkyy menevän sinne. Hyvän tulee lounaskahvila. Mun mielestä oli Katajan kahvila, mutta sekin on kiinni. Joo, ja Veikon kone oli siinä vieressä, sekin on kiinni. Tai se oli muuttanut tonne toiseen paikkaan. Tässä on Lidl tullut tänne. Aha, se on vaihtanut jo paikkaa. Koukoon viereen. Niin tuo Lidl oli siellä toisella puolen missä on se City Market, niin siellä. Nokian Prisma. Mennäänpä tästä edestä tälleen nätisti.
Tuossa näkyy ST1 bensahinta 2,16 €. Mutta ei näissä paljon eroja näissä bensahinnoissa ole. Nyt olemme tässä sitten Prismalla. Kiitos kun vaivaudut katsomaan.